Mutta tässä on tärkein asia, jonka haluan sinun ymmärtävän. Et ole yksin tässä tilanteessa. Ja vielä tärkeämpää, tämä ei johdu siitä, että olisit jotenkin huono hakija. Useimmiten ongelma on paljon yksinkertaisempi. Työhakemus ei ole tarpeeksi osuva siihen työpaikkaan, mihin olet hakemassa. Ja kun tämä yksi asia korjataan, tulokset voivat muuttua todella nopeasti. Vanha tapa ei enää toimi. Aiemmin työnhaussa riitti, että teit yhden hyvän hakemuksen ja lähetit sen useampaan paikkaan. Mutta tänä päivänä tilanne on täysin muuttunut. Yhteen työpaikkaan voi tulla kymmeniä, joskus jopa satoja hakemuksia. Ja rekrytoijat näkevät hyvin nopeasti, onko hakemus tehty juuri tähän rooliin, vai onko se lähetetty sellaisenaan useampaan paikkaan. Ja tässä kohtaa käy usein niin. Ihan hyvä hakemus, mutta väärällä tavalla kohdennettu. Eli hukkuu täysin massaan. Ei siksi, että hakija olisi huono, vaan siksi, että hakemus ei puhuttele juuri sitä työnantajaa. Ja tämä on se suurin syy, miksi moni ei saa vastauksia. Mutta hyvä uutinen on tämä. Kun opit kohdentamaan hakemuksesi oikein yhteen työpaikkaan, erotut heti suurimmasta osasta hakijoita. Katsotaanpas tätä hyvin yksinkertaisesti. Tässä on vanha tapa ja uusi tapa, ja todennäköisesti tunnistat itsesi tuolta vasemmalta puolelta. Eli vanha tapa. Vanha tapa on se, että lähetetään sama hakemus kaikille. Ehkä vähän muokataan otsikkoa, mutta sisältö pysyy käytännössä samana. Ja silloin käy helposti niin, että hakemus jää yleiselle tasolle. Siinä kerrotaan osaamisesta, mutta ei suoraan siitä, miksi juuri sinä sopisit juuri tähän rooliin. Ja lopputulos on usein tämä. Ei vastauksia eikä oikein palautettakaan, mistä tietäisi, mitä pitäisi muuttaa seuraavalla kerralla. Uusi tapa toimii täysin eri tavalla. Tässä tehdään yksi hakemus yhtä tehtävää varten. Ja tärkeintä ei ole se, mitä haluat kertoa itsestäsi, vaan se, että vastaat suoraan siihen, mitä työnantaja tarvitsee. Eli käytännössä tunnistat heidän ongelmansa ja näytät selkeästi, miten sinä ratkaiset sen. Ja kun tämä tehdään oikein, rekrytoijan ei tarvitse arvailla. Hän näkee heti, tässä kohtaa tapahtuu se iso muutos. Kun sä rakennat hakemuksen niin, että se tarjoaa ratkaisun työnantajan ongelman, rekrytoija huomaa sinut heti. Ei siksi, että sinulla olisi pisin työkokemus, vaan siksi, että olet yksi harvoista, joka puhuu heidän näkökulmastaan. Suurin osa hakemuksesta kertoo, tässä minä olen, mutta toimiva hakemus kertoo, näin minä voin auttaa juuri teitä. Ja tämä pieni ero muuttaa kaiken. Yhtäkkiä et ole enää yksi hakija muiden joukossa, vaan relevantti vaihtoehto, joka kannattaa kutsua työhaastatteluun. Mitä sitten tapahtuu käytännössä, kun vähennät hakemuksia ja keskityt laatuun? Tässä on mitä olemme nähneet käytännössä. Ensimmäinen muutos on tämä. Hakemusten määrä laskee usein jopa merkittävästi. Ei siksi, että haet vähemmän töitä, vaan siksi, että et enää käytä aikaa geneerisiin hakemuksiin. Ja toinen ja tärkein muutos, vastauksia alkaa tulla enemmän. Kun hakemus on kohdennettu ja osuva, se saa huomiota. Ja se näkyy suoraan vastausprosentissa. Ja kolmas asia, joka yllättää monia, koko työnhakuprosessi nopeutuu, kun teet vähemmän, mutta parempia hakemuksia. Et jää odottamaan kuukausiksi, vaan pääset nopeammin keskusteluihin ja eteenpäin. Ja tämä on se iso ero. Et tee enää enemmän töitä, vaan teet oikeita asioita. Tämä ei ole sprintti, vaan järjestelmä, jonka opit ja jonka voit ottaa käyttöön pysyvästi. Puhutaan hetki investoinnista. Tämän kurssin normaalihinta on 300 €. Mutta koska tämä on ensimmäinen lanseeraus, ensimmäiset 20 osallistujaa pääsevät mukaan 149 €. Ja syy tähän on yksinkertainen. Haluan kerätä ensimmäiset käyttäjät, saada palautetta ja rakentaa tästä vieläkin paremman version. Mutta tärkeämpänä kuin hinta on se,
mitä tällä oikeasti saat. Et saa pelkkää kurssia, saat valmiin järjestelmän, jota voit käyttää jokaisessa hakemuksessa. Jos tämä auttaa sinua saamaan yhdenkin työpaikan nopeammin, tämä maksaa itsensä takaisin moninkertaisesti. Ja jotta tässä ei ole sinulle mitään riskiä, saat 30 päivän täyden tyytyväisyystakuun. Eli voit kokeilla tätä täysin riskittömästi ja katsoa itse, miten paljon tämä muuttaa sinun työhakuasi. Ymmärrän täysin, jos tässä kohtaa mietit, toimiikohan tämä oikeasti minun kohdalla. Siksi haluan tehdä tästä sinulle täysin riskittömän. Saat 30 päivän takuun. Voit käydä materiaalit läpi, testata tätä käytännössä ja katsoa, miten se vaikuttaa sinun työnhakuusi. Ja jos koet, että tämä ei ole sinua varten, saat rahasi takaisin ilman selittelyä, ilman kysymyksiä. Eli tässä kohtaa et oikeasti ota riskiä. Ainoa riski on, että jatkat samalla tavalla kuin ennen. Ja siksi tämä on tehty helpoksi. Voit kokeilla rauhassa ja päättää vasta sitten. Koska lopulta kyse ei ole enää tiedosta, vaan päätöksestä. Sä tiedät nyt, mikä toimii. Sä tiedät, miksi suurin osa epäonnistuu. Ja sä tiedät, mitä pitää tehdä eri tavalla. Mutta mikään ei muutu ennen kuin sä päätät toimia. Usein me odotetaan sitä oikeaa hetkeä, mutta totuus on, sitä hetkeä ei koskaan tule valmiina. Se hetki syntyy siitä, että sä päätät. Ja se päätös voi olla pieni, mutta sen vaikutus voi olla valtava. Yksi päätös, uusi tapa hakea töitä. Yksi päätös, enemmän vastauksia. Yksi päätös, uusi työpaikka. Kysymys ei ole enää toimiiko tämä. Kysymys on, teetkö sä sen päätöksen? Jos vastaus on kyllä, niin tämä on sun hetki. Haluan näyttää tämän vielä konkreettisesti sun näkökulmasta. Kun liityt mukaan, et saa pelkkää teoriaa, vaan valmiin työkalupaketin. Saat 5 videomoduulia, jotka vie sinut vaihe vaiheelta eteenpäin. Mutta tärkeämpää on se, mitä niiden ympärillä on. Saat työkirjat, jotka ohjaavat sinua tekemään oikeat asiat heti, ei arvailua. Saat mallikirjaston eli valmiit pohjat, joita voit käyttää suoraan. Tämä säästää valtavasti aikaa. Ja mikä tärkeintä, sinun ei tarvitse keksiä mitään itse alusta asti. Kaikki on rakennettu niin, että voit keskittyä yhteen asiaan, tuloksiin. Haluan näyttää sinulle, että tämä ei ole vain yksittäinen vinkki, vaan selkeä järjestelmä, jota voit seurata alusta loppuun. Ensimmäinen askel on strateginen positiointi, eli et hae mitä tahansa, vaan valitset paikat, jossa sinulla on oikeasti mahdollisuus erottua. Sen jälkeen rakennetaan CV, joka toimii. Ei vain lista kokemuksia, vaan dokumentti, joka herättää kiinnostuksen. Kolmas vaihe on itse hakemus. Tässä suurin osa tekee virheen. Me teemme siitä kohdennetun ja vaikuttavan. Sitten tulee AI. Ei oikoreitti, vaan työkalu, joka nopeuttaa tätä kaikkia merkittävästi. Ja lopuksi tärkein, mitä lähes kukaan ei tee, mittaaminen ja optimointi. Eli et vain lähetä hakemuksia, vaan paranna tuloksia koko ajan. Ja nyt tärkein kohta. Kaikki, mitä sä olet nähnyt tässä webinaarissa, ei muuta mitään, jos sä et tee mitään. Mutta jos päätät toimia, tämä voi muuttaa koko sun työnhaun suunnan. Kuvittele hetki, että seuraava hakemus, jonka sä lähetät, ei huku massaan, vaan saa vastauksen, että sinut huomataan ja sä saat kutsun työhaastatteluun. Arvostan oikeasti sitä, että käytit aikasi tähän, koska se kertoo jo yhdestä tärkeästä asiasta. Sä haluat muutosta, ja se on ensimmäinen askel. Jos sulla heräsi kysymyksiä, älä jää yksin niiden kanssa. Voit olla yhteydessä, autan mielelläni. Jos taas haluat mennä pidemmälle ja oikeasti alkaa tekemään tätä käytännössä, liity mukaan yhteisöön. Siellä näet, miten muut tekevät, saat tukea ja ennen kaikkea pysyt liikkeessä.
Ja jos tuntuu, että nyt on se hetki, niin aloita tänään, koska sun unelmatyöpaikka ei ole niin kaukana kuin ajattelet. Se vaatii vain oikean lähestymistavan. Haluan vielä sanoa yhden tärkeän asian ennen kuin päätät. Tämä lanseeraushinta on varattu vain 20 ensimmäiselle asiakkaalle. Ei siksi, että haluan luoda painetta, vaan siksi, että haluan pitää tämän alussa hallittavana ja auttaa ensimmäiset käyttäjät kunnolla alkuun. Kun nämä paikat täyttyvät, hinta nousee normaalille tasolle eli 300 euroon. Eli jos tämä resonoi sinulle ja tiedät, että haluat parantaa työnhakuasi, tämä on paras hetki lähteä mukaan.